Moi! Moi! Terkut täältä Lontoosta. Ollaan kuvattu Mimin kanssa teille aikaisemmin toi 24H viiden tähden hotellin hienoimmassa sviitissä video. Ja me sanottiin siinä videolla, että jos te tykkäätte siitä, niin me voidaan kuvata teille tästä toinen versio, jossa me ollaan sitten halvimmassa ja pienimmässä huoneessa. Joten me löydettiin täältä tollanen kapselihotelli, josta me ollaan varattu kummallekin meille yöksi omat kapselit. Ja nää on siis, mä oon nähnyt näitä aikaisemmin kuin Japanissa, jengi käy noissa. Suomessa tällaisia ei taida olla, joten tästä tulee hyvin jännittävää. Me ollaan tällä hetkellä nyt meidän toisessa hotellissa, jossa me yöpyttiin edellinen yö. Ja me aletaan pakkailemaan tavaroita, mitä kaikkea sinne tarvii mukaan. Mulla ei ole henkilökohtaisesti mitään hajua, että millainen se tulee olemaan. Onko siellä jotkut lukot meidän ovissa? Uskalletaanko me ottaa... Varmasti. Uskalletaanko me ottaa kaikki meidän tavarat sinne mukaan, mutta se selviää kohta. Hei, jos te tuutte tykkäämään tästä videosta, laittakaa peukut pystyyn ja kommentoikaa alas, että missä oudossa paikassa me voitaisiin yöpyä seuraavaksi. Tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Idol of Swedenin kanssa ja mulla on teille pitkästä aikaa alekoodi, joka on seuraavan viikon voimassa. Se tulee tässä ja samalla mä esittelen muutamat uudet jutut, joita mä sain sieltä ja mitä me pakataan täksi yöksi mukaan. Sitten koska mulla on uusi puhelin, niin totta kai tarvitsi uudet suojakuoret. Ja nämä Idol of Swedenin kuoret on mun lemppareita. Mä käytän näitä aina. Ja totta kai niihin matchaavat AirPodi-kotelot. Nää lähtee totta kai kumpikin mukaan. Ja mä veikkaan, että nää on tosi hyvät sinne kuplaan, koska mä en tiedä, että onko siellä edes mitään pistorasia-sähkömahdollisuutta. Varsinkin nyt matkustaessa on tosi tärkeää, että on aina maski mukana, niin tässä Idol of Swedenin maskissa tulee mukana tällainen ketju, josta sen saa kätevästi vaikka kaulaan roikkumaan, ja sitten tällainen pussukka, johon sen voi laittaa vaikka sit käytön jälkeen ennen pesua, niin se pysyy siellä hyvin. Mä en ole vielä ihan varma, että uskallanko mä pakkaa mun läppärin mukaan, mutta kumminkin mulla on se täällä matkassa mukana, niin siihen tällainen supermage ja trendikäs läppärikotelo. Mulla ei ollut edes mun aikaisemmassa läppärissä mitään koteloa ja se meni ihan naarmuille, joten tällainen kannattaa ehdottomasti ostaa ja tossa vielä toi mun alekoodi. Näiden elektroniikkajuttujen lisäksi Idol of Swedenilta löytyy myös asusteita, laukkuja, lompakkoja ja kaikkea muuta kivaa, joten kannattaa ehdottomasti käydä tsekkaamassa. Mä laitan kaikki linkit ja muut infot sekä ton alekoodin vielä kertaalleen tonne alle. Se on viikon voimassa. Käykää ihmeessä tsekkaamassa ja me jatketaan seuraavien pakkausten parissa. Tämä kapselihotelli, jonka mä oon meille varannut, maksoi kahdelta ihmiseltä 55,80 puntaa, eli se tekee euroissa tämän verran. Ja tää ei ollut ehkä kaikista halvin, tai mä voisin kuvitella, että on varmasti halvempiikin majoituksia täällä just eri hostelleissa, mutta tää oli ainoa kapselihotelli ja varmasti kaikista pienin majoitus, mitä täältä koko Lontoosta löytyy. Me käydään hoitamassa tässä päivällä vielä muutama kuvausjuttu tuolla keskustassa ja sit etitään tää hotelli. Tän pitäisi olla aika lähellä jotain metroasemaa. Mä en muista, oliko se, mikä se oli? London Bridge? Joo. Yeah. Niin, eiköhän se löydy sieltä. Okei, mä saatiin täältä tällaiset kortit, jotka käy näihin oviin. Ja täällä siis yhdistyy tällainen kapselialue. Täällä nukkuu jotain ihmisiä. Ja se, mistä mä vähän yllätyin, oli se, että täällä on tosiaan kaikki miehet ja naiset samassa. Näitä ei saa myöskään mitenkään lukkoon, näitä yksittäisiä kapseleita. Niin tää vähän kuumottaa. Sitten täällä on tällaisia säilytysjuttuja. Löytyy peilit. Ja katsotaan vielä tonne. Toivottavasti täällä ei ole ketään. Täällä on kans tämmönen alue. Oh, sorry. Hello. Hello. Who are you? Hi, I'm Talik Jaquan here from New York. Nice to meet you. You too. Do you want to say something to my followers, to Hi, Finland? Followers, I'm extremely excited to meet these guys. It's awesome to have an experience like this. Is this your first time? This is not my first time. Ooh. This is my third time. I've done this in two other cities. I've done it in Amsterdam and I've done it in Paris. That's nice. I'm traveling all year for Fashion Week, so I'm extremely excited.
If you guys have a chance to, go to www.checkmycloset.net and keep up with all Fashion Weeks internationally. Yes, we will. Thank you. Tämä itse rakennus, missä nämä kapselit on tällainen hostelli, joka on tällainen tosi vanhanaikainen ja super tyylikäs. Ja sitten nämä kapselit on tällaisia tosi moderneja, niin mun mielestä on tosi siisti tämä yhdistelmä. Mennään katsoa. Sun mainota. Hei, tää ei voi olla todellista. Tänne ei voi tuoda ruokia eikä juomia. Vai menkää, mitä sit pitäisi syödä? Kynsiä. Tän on oltava varmasti maailman pienin hotellihuone. Siis tässä on kirjaimellisesti pelkästään tää yhden hengen sänky. Sitten täällä on tyynyt, peitot, tää verho. Ja tervetuloa, tulkaa peremmälle. Täällä on tällainen upea taideteos. Lontoosta, tässä on London Eye. Hetkinen, Derja tunnetusti tykkää taiteesta. Hei, hetkinen. Niin, Deseni on julisteista. Ei vaan mun kuvista. Tää kyllä musta tuntuu, että täällä on nyt vähän muitakin maita. Toi taitaa olla kyllä ihan Eiffelin torni. Mutta jatketaan kierrosta. Sitten meiltä löytyy täältä tää elektroniikka-osio, jossa meillä on tää upea, moderni, väriä vaihtava lamppu. Täällä on vähän kuin ne TikTokin valot kaikkien videoiden taustalla. Joo, sun käsi on edes. Sitten täältä löytyy latauspisteet. Mä en tiedä mitä nää on. Ja voin sanoa, että kuvaaminen on pikkasen vaikeaa, kun ei tänne meinaa mahtua. Kyllä. Tässä tää kribbi sit aika lailla olisi vähän erilainen kuin se meidän viiden tähden hotellin sviitti. Tää Mimin kapseli on mun kapselin päällä. Ja se taitaa olla ihan samanlainen. Se on aika selvä, kuka kuuluu ylös. Ja tosiaan mulla on täällä ilmastointi. Wow. No kai sulla pitää olla, kun haiset niin pahalle. Pysy siellä. Täällä on myös yhteiskylppäri. Haloo, onko täällä ketään? Ei täällä olla. Mutta joo, täällä on tällaisia yksittäisiä suihkukoppeja. Mitä haisee? Täällä on kyllä oikeesti haisee. Ja tota niin, tonne on joku jättänyt tällaisia saippuoita. Tai sit voi olla, että ne on täällä valmiina. Täällä on vielä kolmas. Ja mitäs tällä seinällä on? Niin täällä on sit ihan normivessat. Okei. Mimin mekku repäs äsken tuolla, kun se kiipeili niin villisti, niin onneksi tää meidän uusi ystävä on muotisuunnittelija. No niin, sieltä tulee muotisuunnittelija laittaa Mimille mekon uusiksi. Mm-hmm. Joo. Meillä ei ole täällä neulaa ja lankaa, niin me joudutaan laittaa hakaneuloilla, mutta kohta vaihdetaan pyjamiin, niin ei haittaa. Sori. Me käytiin vaihtamassa meidän yökkärit, ja siis kattokaa kuinka maailman söpöimmät yökkärit me ostettiin tänään tuolta Victoria's Secretiltä. Aivan ihanat. Siis nää on niin söpöt. Me rakastetaan kumpikin pinkkiä, niin nää on ihan kuin meille tehty. Joo. Tossa on vielä V. Mitäs tykkäätte? Kommentoikaa alas. Täällä jatkuu tää sama designi käytävillä. Meillä on täällä mallina upea Mimi Saleisha uudessa ihanassa Victoria's Secret yöasussaan. Ja sitten nämä upeat taideteokset. Täällä on myös viihdettä. Sitten meillä on täällä nämä yleiset tilat, josta löytyy juomakone. Koska ruokia ei saanut viedä sinne, niin täällä on vain juomia. Ei saanut juomiakaan. Eikö? Ei. Ne pitää juoda täällä. Tässä on penkki, missä juodaan. Tää löytyy täältä upea puhelinkoppi. Totta kai kun ollaan Lontoossa, niin sellainen täytyy olla. Koska täällä ei voi laittaa puhelimia, kun on väärät pistokkeet, niin sitten täytyy soittaa puhelinkopilla. Alo. Minkäköhän takia täällä käytävissä on pimeätä? En mä tiedä. Tänne ei saa niinku mistään valoja. Täällä ei oo edes valoja katossa. Täällä säästetään. Kyllä. Siis sieltä huoneesta ei kuulu melkein mitään ääniä. Mä olin ihan tosta kulman takana katsomassa peiliä. Ja mä en kuulu mitään. Mä ajattelin, että miksi sä oot siellä hiljaa siellä huoneessa? Sit mä tulin lähelle, sit vasta mä kuulin. Elikkä ne on tosi äänenpitäviä. Joo, ja siis mä huomasin, tää jotenkin niinku kaikuu tää. Niin. Siis vitsi oikeesti olisi siistiä mennä Japanissa tällaiseen niinku oikeeseen. Joo, siis itse asiassa jos Derja näyttänyt mulle kuvan jostain Japanin näistä, niin mähän luulin, että me tullaan johonkin luksuskapseliin, joka on valtava ja siellä on niinku meillä koko huone kapselin sisässä, koska Derja näytti mulle luksuskapselin kuvia. Niin mä olin vähän shokissa, kun mä näin. Siis täällä vessatiloissa haisee ihan hirveelle. Mä voisin kuvailla tätä hajua ehkä sellaiseksi jalkahiki, sukkahiki. Okei, mäkin näytän kyllä aika hehkeltä, mutta siis täällä haisee ihan kauhealle.
Ja mä menen nyt tänne vessaan. Luetaan papereita pöntössä. Tää näyttää vähän joltain junan hytin vessalta. Tää laivan hytin vessalta. Okei, nää suihkun ovet sentään menee lukkoon, eli ehkä me uskalletaan käydä täällä suihkussa. Pitää vaan nenästä kiinni, niin ei haise. Tuo on joku kenkiä tuolla ylhäällä. Siis tuo on joku kolmet kengät. Siis tämähän on muuten hyvä kikka, kun ihmiset laittaa tänne katolle tavaroita, niin kukaan ei pölli niitä. Paitsi nyt me ollaan paljastettu ne. Busted! Eli jos tuolta harjaa yöllä yhdet kumisaappaat, niin kaikki tietää, kenen jaloissa ne on huomenna Fashion Weekillä. Siis kaikissa näissä klipeissä, mitä me ollaan kuvattu, niin tähän on jäänyt tää SK:n tää tarra. Onneksi mä latasin mun AirPodit, niin niitä ei tarvi ladailla tossa. Asettelen nää kaikki tänne mun pikkupöydälle. Pidän mun laukkuukin täällä, ettei se lähde kävelemään. Ja sit vielä tota maskia. Tässä on nyt tää mun yöpöytä sitten tän yön. Mä laitan tällaisen pinkin valon, koska of course pinkki on mun lempiväri. Ja tää sänky ja nää tyynyt ja peitot on ihan super mukavia. Siis paljon mukavammat kuin mulla kotona oikeesti. Pitää vissiin ostaa uudet. Ja joo, siis kaikin puolin tää on yllättävän mukavaa. Ainoa mikä pelottaisi varsinkin jos olisi yksin reissussa, niin se, että tossa on tosiaan toi pelkkä verho. Ei mitään lukkoja ja tässä huoneessa on varmaan niin kuin 50 muutakin tällaista kapselia. Eli periaatteessa kuka vaan voi yöllä hiippailla tonne ja ottaa toisten tavaroita. Tai sitten tulla oikeasti vaikka tänne kuplaan sisään. Niin saa nyt nähdä. Onneksi me tutustuttiin tuohon kundiin, joka on noissa meidän vieraisissa kuplissa. Niin se voi sitten suojella meitä yöllä toivon mukaan. One eternity later. Okei, mä näytän teille. Täällä mun kapselissa ei ole nyt valoja. Ja tää on oikeesti ihan säkkipimeä. Mä en viitti puhu enää kovempaa. Okei, tuolla on onneksi valot. Osa noista kuvuista on vieläkin tyhjiä. Ja sit tuolla nukkuu ihmisiä. Mimi on siis tuolla ylhäällä. Meidän kaikki matskut tuolta kapselihotellista loppuu valitettavasti tähän, koska näitten jälkeen me oltiin kuvaamassa tuolla suihkutiloissa, niin meille tultiin valittamaan. Jotkut näistä kanssa nukkujista valitti siis meille, että ensinnäkään siellä ei saa kuvata ja toiseksi, että ihmiset saa nukuttua siellä, niin sen jälkeen me ei enää oikeasti viitetty kuvata. Ja me vielä tupla kysyttiin tältä kaverilta, jota mä haastattelinkin tuossa alussa, niin haittaako häntä, että hän näkyy tällä videolla, niin ei haitannut. Hei, super iso kiitos, jos sä katsoit videon tänne asti ja tykkäsit tästä videosta. Näitä on aina ihan parasta kuvailla teille. Pääsee kaikkiin tällaisiin juttuihin, mitä ehkä muuten tekis, joten kiitos teille. Jos sä katsoit videon tänne asti, muista kommentoida videon salainen sana, joka on kapseli, tonne alas. Ja täältä tulee vielä edellisen videon salaisen sanan kommentoijan shout, eli Teija Korhonen kommentoi makuupussi. Ja joo, me nähdään sitten seuraavan videon parissa. Moi moi! Bye. Bye.